No ensinnäkin muutos on sellainen, että sitä ei voi suunnitella. Ei voi olla mitään suurta pläniä, jonka mukaisesti tuleva hyvinvointiyhteiskunta rakennetaan, vaan voi olla jonkinlainen arkkitehtuuri. Ja sen arkkitehtuurin, sillä arkkitehtuurilla pitää olla kaksi piirrettä. Toinen on se, että se luo rajapinnat, jossa sitten yhteistyö yksityisen ja julkisen välillä toimii, jossa kaikilla on yhteinen käsitys siitä, mitä kohti kuljetaan, ja myöskin tietyt toimintaperiaatteet ja myös arvot, joiden pohjalta toimitaan, on yhteisesti sovittu. Ja sitten, mikä on äärimmäisen tärkeää, on se, että saadaan alhaalta ylöspäin lähtevä toiminta kytketyksi tehokkaasti siihen. Tässä mielessä tarvitaan tämmöistä suurta systeemistä ratkaisua, joka pitäisi kyetä tekemään. Toinen iso asia on se, että julkisellakin puolella pitäisi saada jollakin tavalla luoduksi asiakkuus ja saada ikään kuin palvelujen käyttäjät entistä vahvemmin mukaan palvelujen kehittämiseen. Nyt kun on keskitytty ennen kaikkea hallinnollisiin malleihin ja rajojen piirtämiseen, niin se ei ole se suuri asia, vaan mun mielestä se suurin asia hyvinvointiyhteiskunnan tulevaisuudessa on se, että minkälaisella tavalla palvelut laadukkaasti ja tehokkaasti tulevaisuudessa tuotetaan kansalaisten ulottuville. Ja mä en pelkäisi sanaa tehokkuus, eli minulle itselleni tehokkuus ja sosiaalisuus ovat toistensa kanssa rinnakkaisia periaatteita. Tehottomuus ja epäsosiaalisuus ovat niin ikään sanapari. Jos asioita hoidetaan tehottomasti, se tarkoittaa sitä, että tärkeitä hyödyllisiä voimavaroja menee valuu hukkaan. Ja tämä tehokkuus voidaan saavuttaa ennen kaikkea uutta teknologiaa soveltamalla. Nyt on syntymässä huikeita uusia mahdollisuuksia jo olemassa olevaa teknologiaa soveltaen, mutta ennen kaikkea informaatioteknologian puolella tulee vielä uusia välineitä, jotka mahdollistavat sen, että voidaan tuottaa palveluja aivan uudenlaisella tavalla. Ja sitten se viimeinen asia, pitää olla visio, pitää olla käsitys siitä, mitä kohti kuljetaan. Ja se visio pitää pystyä tekemään kirkkaasti selväksi kaikille toimijoille, niin että jokainen tietää, mitä tässä oikein tavoitellaan. Ja minusta se vision pitää olla yhteinen yksityiselle ja julkiselle. Me emme voi näitä julkisen sektorin asioita hoitaa ilman, että saamme käyttöön parhaita yksityisen sektorin voimavaroja ja parasta osaamista. Ja taas vastaavalla tavalla, ilman että julkinen valta luo sen arkkitehtuurin, yksityinen sektori ei pysty omaa osuuttansa hoitamaan. Tässä ne ydinperiaatteet, joiden pohjalta uskon, että suomalaisen yhteiskunnan hyvinvointirakenteet voidaan tulevaisuudessakin pitää yllä.